Onko sinulla tunne, että jotain tarvitsisi tehdä firmalle? Et ole ainoa, monella muullakin on sama tunne. Mutta miten päästään irti brutaalin todellisuuden oravan pyörästä? Ei ole aikaa, kun on niin kiire. Itse asiassa kiire tuntuu turvalliselta, olen tärkeä. Tämä on usein nuorten johtajien syndrooma. Kiire voi olla itse aiheutettuakin, ei osata fokusoida. Monet ovat löytäneet kyseenalaistamisen taidon vastauksena kasvun luomiseen. Kerron salaisuuden. Yksi voimakkaimmista aseista on kyseenalaistaa liiketoiminnan oletuksia. Suurempia oletuksia on tyypillisesti noin 5. Heikko kasvu voi johtua siitä, että ne ovat ristiriitaisia. Pitää tehdä kovia valintoja. Esimerkiksi oletus voi olla, että meillä pitää olla 110% laatu. Sen luomiseen kuluu aikaa meidän senioreimmilta resursseilta. Ja heidän kun pitäisi myydä, mutta ovat kiinni huippulaadun varmistamisessa. Listaa bisnesoletuksenne. Sen jälkeen kyseenalaista kukin 180 astetta. Mitä jos asia olisikin toisinpäin? Mitä sitten tapahtuisi? Kun kirjoittaa hommat auki, silloin alkaa totuus näkyä.